No niin, tässä oli mun peli tuli tänään. Niin mä tässä lopetan. Jee! Yeah. Yeah. No niin, mun isä poissa. Täällä on peli. Yeah. Niin mä tiedän. Pelätään Fortnite, kun isä poissa. No niin, mennään skoodiin. Minä näytän, että mä olen oikein Fortnite-ammattilainen. Mä pelän tätä tosi paljon, niin kuin tuolta näkyy. Koska mä A-peli. Ja mä valloitin isän, mun isän kanavan. Nyt tän luitetaan, miten tää peli menee. No niin, nyt tämä peli alkaa. No niin, mennään tonne hypätään. Niin, mennään tonne ja tapetaan kaikki. No niin, se voi tulee mua vastaan saa turkiin. Ja toinen asia. Ei, ai. No, tämmöitä voi käydä mullekin välillä. No niin, tapas se. Hyvä kaveri, tapoit sen. Help me. No muilla oli tää tämmönen huono asti. Olen ollut koskaan aina pelannut. Näin, sain assisti. Oi ei. No ei minä kun rukkasin. Minä tapoin ne. Voi ninja kukka. Kukka täällä ammattilainen. Apua. Minua jähdätään apua. Minä en ole täällä. Karkuun. Ei jätä meri puuttaa teille takaisin. Mä ei kiitos, nyt te tulet takaisin. Tervetuloa takaisin. Ai. Älkää ampuko siinä. Ui, kuka tappoi? Ui, kuka tappoi? Näin, siitä saitte. Minä täällä tappaan, mulle täällä on kaksi tappoja. Ääpeli tappaa. Näin, saatiin level 10. Ai. Ei nyt kuolla tähän. Apua. Ai. Ja näin, ja tämä video loppuu siihen. Ja tämä video loppuu siihen.
Vähän se ei osu näin. Ai. Tuolla lampukasi. Ammu sä. Mitä sä teet, kaveri? Ammu sä. Ui, siellä on tap, mutta ei ollut meidän. Kalkuuri. Näit. Kaverit, tulkaa auttamaan. No niin, nyt sun täytyy ampua ne. Anna ja ammu ne kaverit. Näin hyvin pääsi tuon pitoiseen. Jee! Päästiin top 5. Tämä oli hyvä peli. Tämä oli kelpo hyvä peli. Kelpo hyvä peli. Oi! Poika, mitä ihmettä siellä kuitenkin? Isä, mitä sä teet? Isä, mitä sä teet? Lähti pois sieltä. Isä, mitä sä teet? Isä, mitä sä teet? Apua! Isä, mitä sä teet? Ja näin, ja tämä video loppuu siihen. Ja tämä video loppuu siihen.